Sä et tule ikinä olemaan kunnossa ja todennäköisesti se ainoa syy siihen on, että sä et kunnioita itseäsi tarpeeksi. Nyt mä tiedän, että tuntuu pahalta. Mä oon ollut itse samassa asemassa, mä oon ajatellut, että tää on ihan ok, että mä en syö hyvin, mä en treenaa, mä en tee mun aerobista. Yksi päivä vaan mä menin peilin eteen ja mä mietin, että onks tää paras, mihin mä pystyn. Mä oon perusterve ihminen, perusterve mies, mun kädet toimii, mun pää toimii. Ja silti joka ikinen päivä mä jätän sen duunin tekemät, joka nostaisi mun elintasoa, parantaisi mun vointia ja mä pääsisin lähemmäs sitä, mitä mä haluan elämässä. Miksi mä en tee itselleni sitä, mitä mä sanon aina muille? Mä suosittelen, pitäkää huolta itsestänne. Tehkää niitä asioita, jotka saa teidät voimaan paremmin, jotka saa teidät inspiroitumaan, jotka saa teidät nostaa teidän elämäntyyliin, parantaa teidän elämäntyyliin. Mut silti mä lakasin niin pitkään sen matoa, mä vähän sokastuin ja mä hyväksyin itselleni, että se on ihan ok, ettei ole hyvässä kunnossa. Se on ihan ok, että mä nyt syön taas tätä paskaa ja mä menen peiliin eteen ja mulla on huono olo itsestäni. Se on ihan ok. Et ei aina tarvitse puskea itseä, aina tarvitse haluta enemmän, mutta ei se ole siitä kiinni, vaan se on yksinkertaisesti sitä, että kunnioitatko sä itseäsi. Sun pitää rakastaa itseäsi sen verran, että sä oot valmis tekemään sen muutoksen, vaikka se tuntuu vaikealta. Älä hyväksytä omaa laiskuutta. Se on semmonen, joka tulee vetämään sut alas. Ja sit sä huomaat ehkä jonkun vuoden päästä, jonkun kuukauden päästä, sä oot niin pohjalla, että sieltä ylös lähteminen on tosi vaikeaa. Arvosta sitä, mitä sulla on, mutta kehitä itseäsi päivä päivältä.